Tässähän sekoittuu harrastus ja työ ihan alusta asti, että ei tässä lasketa työtunteja eikä tässä lasketa sitä, että onko ilta vai aamu vai viikonloppu, että tämä on elämäntapa. Mä oon Marjukka, toimin liikunta-alalla ja tällä hetkellä koulutuspäällikkönä. Ammattiala on hyvin monipuolinen, että tässä voi liikuttaa vauvasta vaariin ja olla ulkona ja sisäliikuntaa uima-altaalla. Voi sanoa, että niin hyvin monipuolinen on tämä ammattiala. Alan pääpiirteet on tietysti se, että on ihana asiakaspalvelualaa, että ollaan joko ihan yksilön kanssa tekemisissä tai sitten suurenkin ryhmän kanssa, jossa sitten ohjataan liikuntaa. Sitten toinen on tietysti se, että kun puhutaan liikunnasta, niin puhutaan vapaa-ajasta ja silloin työ tapahtuu silloin, kun asiakkaat on vapaalla. Et työajat voi olla hyvinkin ympäripyöreitä päiviä. Tätä liikunta-alaa voi opiskella nuorisopuolella ja sitten aikuispuolella. Ja nuorisopuolella on toisen asteen koulutusta, tämä koulutus tapahtuu urheiluopistoissa ja siellä ammattinimikkeenä on liikuntaneuvoja. Sitten on ammattikorkeakoulupuolella, jossa sitten ammattinimike on liikunnan ohjaaja. Ja sitten tätä voi suorittaa tätä liikunta-alaa myös aikuisten ammatillisena lisäkoulutuksena, jolloin puhutaan liikunnan ammattitutkinnoista. Mutta sitten yksi opintopolku on myös tällainen liikunnan ohjauksen perustutkinto oppisopimuksella, jolloin tarvitaan monipuolinen työpaikka ja sitten tämä teoriapuolinen opiskelu tapahtuu yleensä urheiluopistossa. Liikuntaneuvoja tai liikunnan ohjaaja voi toimia aika monipuolisestikin erilaisissa töissä. Ihan seuratoiminnassa on nykyisin päätoimisia valmentajia tai seurapäällikköjä. Sitten kunnallisella tasolla on liikunnan ohjaaja tai liikuntasihteerinimikkeellä työpaikkoja. Erilaisissa kuntokeskuksissa, liikuntakeskuksissa, kuntosaleilla ja sitten yksityisyrittäjyys on myös aika yleistä nykyisin liikunta-alalla. Alalle hakeutuu hyvinkin sosiaalisia, liikunnallisia ihmisiä, joilla se istuminen ja tutkiminen ei ehkä ole se ydinasia, vaan enemmänkin se tekemällä tekeminen ja toimiminen. Tärkeintä minusta on liikunta-alalla se, että on kiinnostunut siitä asiakkaasta ja hänen toiveistaan, miten hän haluaisi sitä liikuntaa sitten harrastaa. Siihen pitää valmistautua, että tämä on rankka ala. Että tässä ei pääse helpolla, ei pääse kroppa eikä pääse psyyke. Periaatteessa sun pitää aina olla hyvällä tuulella, kun sä tapaat sen asiakkaan ja olla positiivinen ja innostaa sitä ihmistä liikkumaan. Se on oleellisen tärkeä asia, että sun tarvitsee antaa itsestäsi 110% itsesi, kun oot siinä tekemässä sitä työtä. Kun suomalainen liikunta- ja urheiluelämä perustuu vapaaehtoistyöhön ja talkoolaisuuteen, niin tästä ei kukaan haluaisi maksaa palkkaa. Tämä on aika huonosti palkattu ala. Mutta useasti sitten ne, jotka alalla ovat ja tekevät, niin se ei ole se tärkein motivaattori tehdä tätä työtä, vaan enemmänkin se on se ilo ja se innostus, mikä sitten niiltä asiakkailta tulee. Että saa sen liikuntakärpäsen pureman jaettua niille asiakkaille. Mä näen, että tällä alalla riittää töitä tekijöille ihan varmasti, että suuret ikäluokat ovat jäämässä eläkkeelle tai on jo jäänytkin aika suuri osa. Ja se on sellainen ryhmä, jolla jo kuntoliikunta ja terveysliikuntakin on tuttuja käsitteitä, että he haluaa pitää itsestään huolta. Se on yksi ryhmä, missä varmasti riittää töitä. Ja sitten kun hallitusohjelma paljon painottaa tätä työurien pidentämistä ja töissä jaksamista, niin mä näen, että siinä on myös liikunta-alan ammattilaisilla sellainen työsarka. Ja sitten tietysti unohtamatta meidän nuorisoa ja lapsia, että sinne tarvittaisiin paljon ammattilaisia tekemään sitä nuorisotyötä, eikä pelkästään kilpailupuolella, vaan se harrastus- ja höntsäpuolen liikunta, niin sen järjestäminen jollain tavalla tulee tulevaisuudessa olemaan se ykkösprioriteetti ja
sitä kautta sit liikunta-alan ammattilaisilla on ihan varmasti töitä.